Päivää. Mitä pieni kissa tietää? Elämä on täynnä nautintoa ja hän tietää sen. Kyllä. No hiton hitto. Olin eilen sitten pubissa ja onnistuin pääsemään eroon sitä upeasta lippalakistani, mutta onneksi Sari on tehnyt mulle toisen. Mä en muista, oliko se katsoja vai mikä se on, että muistipalaapätkittäin.com. Hänellä on nyt tää mun lippalakki. Näitä lippiksi tracker-mallia, näitä on 2 maailmassa ja nyt joku toinen onnellinen kantaa sitä jossain. Jos näette jonkun päässä tämmössä, niin morjestakaa sille ja sanokaa, että upea hattu. Näitä ei monella ole vielä. Ehkä näitä joskus tulee. Kyllä nyt täytyy todeta vaan semmonen asia, että laiturilla oli kyllä ihan oma paikkansa. Se on sorsalaituri. Kyllä he tykkäävät olla siinä kyllä kovin. Kattokaapa täällä olen menossa pienelle retkelle tuonne. Eli menen grillaamaan ja Oi. Kyllä tekee hyvää mielelle sekoittaa tätä. On niin mukava sekoittaa. Sakari on tällainen vanhemmalla ajalla löytänyt kokkauksen ilot. Joo, mutta se rajoittuu vain ulkokokkaukseen. Joo. Ja tällaisiin erikoisvälineisiin. Mutta mitä sitten kun tulee talvi, niin mitä sitten? No kyllä sitten me palataan siihen samaan, mitä se on ennenkin. No mut sit sä tiedät, että sit se on sitä mun kokkausta, eli ei mitenkään kauhean panostettua. No voi siihen panostaa, miksi se panostaa? En mä oo semmonen nainen, että mä panostan kokkaukseen. Ja miehen sydämeen käy designin kautta. Niin, tietokoneen kautta. Kyllä. Joo, sitten meillä on ohjelma numerossa, mihin me laitetaan meidän tuleva karaoke. Televisio kautta Sakarin turhan toimituksen. Perkule. Tokkopa katsotaan. Hyvä kysymysmerkki, mihin me laitetaan televisio. Eli mun tarvii hakea potilas tänne. Kyseessä on siis tämmönen joku vanha taulu-TV, kyllä ihan. Se varmaan laitetaan nyt sitten tähän. Teorias en välttämättä haluaisi televisioa tänne, mutta sitten taas teorias aika monta kertaa siitä olisi ollut kivaa. Ja siihen hän voi laittaa takkatulen animaation pyörimään. Niin sit siitä saa sen kivan palon tänne, monen köyhän miehen takka. Kattokaa niin. Kyllä. Ei haittaa, vaikka telkkari näyttää noista nyt vähän vinot, kun toi kaikki huomio keskittyy miakkaan. Eli miakka sopii tonko nenäpäähän ton televisio päälle. Kyllä, siitä tulee upea. Tästä täällä puhutaan. Retusoidaan tätä näyttämään hienolta. Kato kuin hieno tulee. Toi miakkaa täydellinen, kun se on tätä mustaa sävyä, noin telineet, sitten ne on vähän, se peittää tota digitaalisuuden hirmua. Katos, kun tuolta menisi muuten tuonne ilkeä johto, niin kun laitetaan tää. Aivan. Niin sehän on täydellinen. Se on oikein hyvä. Meillä ei siis kotona edes oo telkkua ollut moneen vuoteen. Ei oo. Ja mä voisin haluat katsoa vaikka lätkää, vaikka mä oon lätkäihminen. Mut MM-kisat, ne maistuu. Niin, mistä mä ei netistä oikein löydä kunnolla. Niin. Tätä asiaa mä en oo itse asiassa tiennyt elämässä, että sorsat voi nukkua tollain. Ne onko pannukakkui tuolla? Jaa, siellä on yksi on hereilviä, katsoo jotain leffaa siellä. Mut siis en oo kyllä tiennyt tommoista asiaa, että sorsat nukkuu tollain. Mä luulen, että ne nukkuu siellä jossain pusikossa tai pesässä. Se on nyt siinä. Muistatko, mikä puuttuu vielä? Kaappi. Jaha, näytäpäs nyt sitä kaappia, mikä on niin erityisen hieno. Joo. Sakari sai Anopilta tuommoisen. No, niin upea kaappi. Niin. Näytäpä nyt sitten, mikä siellä sinusta on hienoa. Katso.
puiset lukot. Tää onko joku Lord of the Ringsistä joku? Totta. Tuo naulaa. No. Se voisi olla hyvä siinä. Kaappi on sitten siinä. Se on siinä. Ja on kyllä upea. No niin. Sinne saadaan vaikka viskipulloja. Tai jotain. Aika täydellinen. Aletaan pitämään semmoista piilokapakkaa täällä. Kyllä, se olisikin kova. Pääsymaksu on korikaljaa, joka sitten myydään takaisin niille. Aivan. 8 € tölkki. Oho. Kyllä heti pomppas. Mentiin Helsingin hintoihin jo melkein. Älä nyt kyllä. Kyllä. Nyt se tapahtui. Minä sain säädettyä kaikki kohdilleen. Mä oon pitkään odottanut, että sais katsoa tuommoista aivotonta viihdettä, eli urheilua ja YMS. En mä niistä mitään ymmärrä, mutta sen takia ne onkin mulle aivottomia, koska sä et Sakari ymmärrä niistä mitään. Nyt me katsotaan yleisurheilua täällä upeassa luolassa ja kyllä tässä kuulkaa kelpaa nyt ihmisen vanheta. No, minä jatkan ja hyvää yötä. Koitettaisiin nyt sitten tehdä töitä. Onneksi tuossa on vähän hiireltilaa ja näppiksellä on tuolla, mutta välillä jos hän kääntyy, niin sit voi tulla paljon vääriä painalluksia. Hän osaa ottaa kyllä aika rennosti, kyllä. No niin. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tekee hyvää, mutta on raskastakin. 3 isoa myrskyn kantanutta mäntyä. 1 katsojista kivasti vinkkasi, että koivu ei välttämättä ole paras ulos. Niin tämmönen kuusipuu tai tämmönen mänty, se kaiketi on. Olisiko nyt sit semmonen, rupeis noit vähän skalppeeraamaan. En oo ikin tehnyt tommosta, mutta taas tehdään sitten semmonen ohjelman numero. Ja varustuksena työtehtäväämme. Kuorintarauta, mikä se on. En tiedä, sillä on varmaan joku vanhan kansan hieno nimi. Kuulosvajaimet, tukkipihdit, mitkä nää on, ja moottorisaha. Mitäs se Sakari metsui täällä? Painaa aika paljon toi. Mä ajattelin, että näähän vois vielä siinä suuliin kuivumaan. Ellei mä sit tänä vuonna rupee tekemään sitä terassia. Vuosi se on ensi vuonnakin. Joo, näin on. Tästähän sitä kuorikatetta tulisikin. Tämä jos joku on uusiokäyttöä. Mä ajattelin laittaa se tohon. Missä sitä olikin? No vähän niinku tällainen. Siihen vaan. Se on hyvä siinä. Siihen vaan. Pist siihen vaan. Siitä tuli varmaan säkillinen. Mä jotenkin tykkään siitä ajatuksesta aina, että se on omalla pihalla tuotettua. Sakari jatkaa hommia. Hommaa se tämäkin homma on, hei. Viikko se. Ensi viikkokin on. Näitä on nyt tuossa noin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tuommoista vielä ja vähän isompia. Niin kyllä tässä nyt tovi, jos toinenkin tuhraantuu. Pointti on se, että tänkö saa skalppeerattua tällainen niin suurimmat pois, niin se kuivuu paremmin. Jonkinnäköisiä kuoriaisilta se suojaa ainakin hiukan. En tiedä, jos tähän tekee joskus terassi, niin sehän tarkoittaa sitä, että noista voisi saada aika hienot sillai tolpat siihen. Niin sitten tulisi sellainen niin enemmän merkitystä sillä maailmankaikkeudella, eli tuolle terassille. Että se olisi sitten niinku itse omasta mettästä. No niin, hetkeä myöhemmin. Siinä on meillä nyt komiat lankut. Ei lankut, vaan pölkyt. Pökkelöt, mitkä ne on? Sinä lähet viikonlopun viettoon ja mä oon täällä mökillä ja kyllä, sinä hion. Meditoit täällä. Hion taas vaihteeksi. Sari hioo.
Ne oli nyt tommosia, että ne piti saada käsiteltyä ennen talvea ja ne saa kuivua siinä sit talven. Ne on kyllä komiat tukit. Se on jännää, että mitä niistä keksitään. Joo. Ensi vuonna sitten nähdään sekin asia. Kyllä. Stay tuned. Kyllä täällä rupeaa olemaan paikat nyt tältä vuodelta sillä lailla. Tai en mä sano vielä mitään, voi olla, että mä innostun vielä tää rakentaa. Mä muistan sen syksyn, kun sä syksysateessa ja loskassa tuolla mudassa. No en mä semmoista projektia enää jaksa. Hirsiä kääntelit ja vääntelit. Niin. Ai kauhea. Kyllä mä luulen, että voidaan pikkuhiljaa alkaa vetäytyä kuule talviunille. Höpö. Tai siis minä vien sinut unille. Aha, noin. Se alkaa. Illatkin vähän viihlenee jo. Tilli ja Sari siellä nukkuu ja minä tulin tähän vielä viettämään saunan jälkeistä elämää ja ollaan eletty nyt aika semmoista rauhaisaa elämää tässä. Ja se tekee ihan hyvää välillä. Nyt on hyvä niin kuin vähän hiljentyä tähän hiljaisuuteen. Ei mulla mitään asiaa kyllä. Ehkä se on parempi vaan oli hiljaa.